Hiljaa vain, täällä aika vierii. Seuraa näin, päivät toisiaan. Tänään taas pikku kaupunkimme herää aamuun näin. Bonjour, bonjour. Bonjour. Bonjour, bonjour. Kas tuolla leipoo rito leipää jälleen, kuin ennenkin ne myydäkseen. Niin kuin joka aamu hän leipoo leivän lämpimän, kylän asukkaille näin. Huomenta, Belle. Huomenta, missä? Minne matka? Kirjakauppaan. Luin juuri aivan ihanan kirjan. Pavunvarresta ja hirviästä ja... Hauskaa. Marie, sämpylät. Pian nyt. Ja tässä kulkee taas se outa tyttö, ken mulle selvittää sitä. Miksi aina heksinä? Ilma seuraa taas hän jää. Mutta silti kiltti tyttö tämä Belle. Bonjour. Hei taas. Kuinka te voitte? Bonjour. Hei taas. Sä miten voit? Miksen mä saan? Ne liikaa maksaa. Mä kaipaan joskus täältä kauas pois. Ah, Belle. Huomenta. Tain lainakirjani takaisin. Olitpa nopea. Voi, olin malttamaton. Onko tullut uusia? Ei sitten eiliseen. Ei se mitään. Minä otan tämän. Tämänkö? Luit se jo kahdesti. Voi, se on suosikkini. Kaukaisia maita, miekkataistelua, taikuutta. Mä oon mietinyt prinssi. Jos pidät siitä niin paljon, se on sinun. Mutta? Ehdottomasti. Voi, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Kas tuossa kulkee se kumma tyttö, ken meille selvittäisi sen. Miksi silmät unelmoi? Ja vain kirjaan katseen loi. Mitä arvoitus on meille tämä Belle? Ah, kuinka onkaan kaunis. Tämä kertoo kuinka hän kas näin. Hän kohta ryksin kauniin. Hän ei kerro lainkaan kuka on nyt eteenpäin. No ei oo kumpa, jos on niin, niin kaunis. Kas niinhän on tuo tyttökin. Mutta takaa kasvojen löydät ujon tyttö sen. Hyvin toisenlaisen kuin ne muut. On toisenlainen kuin ne muut. Niin toisenlainen kuin ne muut on te. Belle, tuo sut joka laulaksella kastuu. Olet maailman paras ampuja. Näin on. Sinä peität kaikki pedot täällä. Ja kaikki tytöt samoin. Totta puh. Ja minä iskin katseeni hänet. Kieksien tyttären? Hänet nain. Onnen tyttö, jonka otan. Hän on kaupungin kaunein neito. Tiedän. Siksi hän on paras. Ja minä napapaan hänet. Tietenkin joo, mutta kun... Ja tuosta hetkestä, kun näin mä neidon, mä hänet sieväks huomasin. Tämä kaunis neitonen, musta löytää vertaisen, ja mä tahdon nyt jo nopsaa naimisiin. Vai ei, vai vai, mä hänet tahdon, mis jään, kassaan, hän sieltä on. Vai vai, vai ei, mä tosti kestän, hän on niin pitkä, vahvan tunna mies. Pardon. Me we. Onks tämä porsas? Anteeks, nyt tieltä pois! Sehän on pesty! Voi täytyy olla muutakin kuin tää. Jo kohta järjestämme meille hän. Hei katsos, tuossa menee outa tyttö. Tuo aika tumma mademoiselle. Hän on siellä hentoniin ja on myös kilti hän. Siksi on hän kunnon tyttö.